Mä hain taideyliopistoon opiskeleen, koska mä halusin, että mulle tärkeästä harrastuksesta tulisi ammatti. Silloin kun mä sain tietää, että mä sain tämän opiskelupaikan, niin mä menin ihan sanattomaksi. Oli tosi onnellinen ja kevyt olo. Mun mielestä taideyliopistossa parasta on opetuksen laaja-alaisuus niin kurssien kuin opettajienkin osalta. Ja sen lisäksi täällä on tosi hyvät puitteet ja välineet, jotka mahdollistaa sen, että pääsee kokeilemaan kaikkia villeimpiäkin ideoita. Mun unelmien taideyliopisto on turvallinen ja tasa-arvoinen paikka, jossa kaikkien opiskelijoiden henkilökohtaiset tarpeet otetaan huomioon. Mun suosikkipaikka taideyliopistossa on Sörnäisten kampuksen myllyrakennuksen kattoterassi Illansuussa. Tällä hetkellä mä oon opintojen lisäksi töissä silloin tällöin teknikkona teatterissa ja sen lisäksi mä toimin valosuunnittelijana yhdessä Prokiksessa. Opintojen jälkeen mä toivon, että mä pääsen teatterin lisäksi tekemään myös itsenäistä valo- ja videotaidetta. Ja sitten mä myös toivon, että mä pääsisin matkustamaan eri maihin ja tutustumaan paikalliseen teatteriin ja valotaiteeseen. Mun mielestä Helsingissä parasta on meri. Mä tykkään tosi paljon asua merenrantakaupungissa ja musta on ihanaa vaan istua merenrannalla ja katsoa valojen heijastuksia vedenpinnasta.